tyrmäyksellä Markus Maaku Halkosaari! Anskat, jää mun osata nyt tähän. Ja mä halusin sanoa kiitokset mun perheille ja muistaville, ketkä on tässä. Mä rakastan teitä mun vaimoa. Se on ollut ihan uskomaton tuki tässä matkassa. Mä oon 45-vuotias, perheellinen. Mulla on vaimo ja kaksi ihanaa lasta. Käyn päivätöissä tuolla satamassa ahtaajana Stevenalla ja harrastan vapaa-ottelua siinä simpussa taas kerran. Tänä vuonna tuli 20 vuotta. Kyllä oli tässä aika pitkä tauko, että sairastelun vuoksi niin melkein pari vuotta enemmänkin oikeastaan. Siinä oli kaksi eri tapahtumaa, niin reilusti yli kaksi ja puoli vuotta oli taukoa. Ja ottelemisesta on muistaakseni 6 vuotta viimeisestä ottelusta. Niin kuin muutenkin on harvakselta otellut, että se on yleensä ollut ottelu ja leikkaus. Kyllä 45-vuotiaana perheellisenä töissä käyvänä niin on todella rankkaa. Mutta kyllä mä sit toisaalta myös nautin siitä, mä muuten sitä tekis, mutta kyllä se on kovaa ja vaatii myös perheeltä paljon. Että aikataulutetaan näitä asioita ja kaikkia, mutta aika on sellainen rajallinen, että ei löydy vuorokaudesta enempää kuin 24 tuntia, kun pitäisi olla muutama tunti lisää. Niin. Ei vittu maa kuin 4 kierrosta. Ready? Yes. Yes. Se alkaa tosi aikaisin aamulla se yleensä siinä lenkillä ja sitten töihin ja sitten kotiin. Sitten on tytöt harrastuksiin, hakee toinen tarhasta tai sitten se on siellä ja sitten käydä siinä välissä treenaamassa ja sitten taas tyttöjä ja ankilo iltapainot tänne työ ja kaikki. Että kyllä se aikataulutus, aika. No, mä suhtaudun vapaa-otteluun kannustavasti. Mä oon ehkä sitä mieltä niin kuin yleensäkin elämässä, että jokainen menee niin kuin niitä omia unelmia ja sellaisia intohimoja kohti. Eikä se ole niin kuin kenenkään muun asia lähteä sitten sanomaan, että ehkä sä nyt et tee tätä tai kannattaako niin kuin tehdä ja muuta. Tietysti silloin niin kuin ennen lapsia, niin myöskin ehkä maakun fokus siihen vapaa-otteluun oli suurempi. Maaku on siis muutenkin, hän on tosi kunnianhimoinen ja päättäväinen. Et kun hän jotain päättää, niin mä tiedän, että hän sen niin kuin sit kyllä tekee satalasissa. Se on. Mä mietin koko ajan, että Valto on tullut ohi, niin antoi vähän putkua. Joo, kyllä. No, niin se pitää. Tullaan, kun sais koko ajan asennoitua. Näinpä. Sit vaan, kun saatana on riittävän väsynyt ja näin, niin sit sä mietit, että vittu se mikä on Valtano, että se on toi kelkko. Näinpä. Sekin tulee ohi. Sulle ei varmaan hirveästi tarvi miettiä, mitä sun ja Valtosen matsissa tapahtuu. Ei. Siinä ei kannata kenenkään pitää silmiä kiinni. Ei. Niin sanotusti
papat ryskää ja silloin tapahtuu. Ei ole hienouksia. Ei. Mut se onkin se hienous. Näinpä. Ei saatana. Sitä olisi taas yksi viikko pulkaisin. Joo, Markuksen on tavannut ensimmäistä kertaa, niin 2000-luvun alussa harjoiteltiin vielä Bavaria Kymillä tai Prahen kadulla FFG:n kellarisalissa. Ja Markus tuli ovesta poikittain, kun oli niin leveät hartiat, ettei mahtunut, niin joutui kääntymään poikittain. Ja sitten siinä lämmittelyjen jälkeen sanoi, että ootko valmis painiin, että otetaan vähän painia. Ja no sittenhän me ruvettiin painiin, niin Markus oli silloin 30 sekunnin painikunnossa, että se erä kesti 30 sekuntia ja sitten loppui kunto, että siitä on menty aika paljon eteenpäin tähän päivään, niin se kunto on aika paljon parempi kuin 30 sekuntia tänä päivänä. Maakon kolme heikointa kohtaa. Ei sillä ole semmosia, mutta herkkä kaverihan se on, mutta mä en ehkä sitä välttämättä niin kuin heikkoudeksi laskisi, että se voi olla jopa vahvuus, että näkee eri tunneskaaloja, mutta äkkiseltään niin mä en kauheasti heikkouksia Maakosta löydy. Tietysti ehkä se, mikä tulee meille kaikki, että me ruvetaan olemaan vanhoja, että me ei olla enää nuoria, mutta ei sekään ole, se on elämää, ettei sekään heikkous ole. Maakon ilman muuta vahvimmat puolet on asenne, henkinen asenne ja tekemisen taso, mutta ennenkin asenne ja motivaatio tehdä asioita ja tuottaa sitten, on se harjoittelua tai on se sitten jo ulosmittaamista, että ollaan ottelussa, niin se asenne ja henkinen kantti on ilman muuta Maakolla se ykköshomma siellä. Ja totta kai kyllähän miehessä ruutia on aika paljon, että sitäkin löytyy sieltä. No Maaku on tuommoinen erittäin sitoutunut ja kovan työmoraalin omaava kamppailija ja ihminen. Niin kuin elämän kaikilla osa-alueilla, ei pelkästään urheilussa. No totta kai ikä tuo oman lisänsä urheiluun ja varsinkin kamppailu-urheiluun ja sitten tietysti nämä Markuksen viimeaikaiset taustat huomioiden, niin siihen nähden kyllä todella hyvässä kunnossa ja uskon, että kisapäivänä on niin sanotusti tikissä. Valtosen Toni on itse ottanut Valtosen Tonia vastaan joskus Finfightissa. En muista mikä Finfight oli, mutta Tonihan on pitkän linjan vanhan koulukunnan kamppailija ja tosi pitkään ottanut ja paljon otteluita. Matsista tulee varmasti värikäs ja mielenkiintoinen. No mitä Valtosen otteluita viimeisiä katsonut, niin kauheasti siellä ei potkita enää, jalat ei nouse, että kyllähän se niin kuin aika vahvaa lyömistä on ja varmaan sitten jos mattoon mennään, niin siellä parkkeerataan ja siinäkin vaihdetaan vahvasti iskuja, että siellä tuskin tulee mitään maailman hienoimpia jujitsu-temppuja kummaltakaan. Että mutta iskujen kanssa saa aina, isot miehet aina kun lyö, niin mitä vaan voi käydä, niin aina pitää olla tarkkana. Lyömiseen on aika paljon panostettu kyllä, että molemmat varmaan tietää, että kummaltakaan ei kauheasti mitään brasilian jutsutemppuja tuu, niin turha niitä on sillä lailla kauheasti harjoitella, että tehdään niitä, mikä homma toimii. Tässä ottelussa mun mielestä tullaan näkemään kaksi vanhan liiton miestä, jotka rymistelee kunnolla, että sitten kun osumia tulee, niin ne varmasti sitten tuntuu ja näkyy varmasti katsomoakin asti, että siellä isot miehet kun tekee, niin silloin näkyy ja tuntuu. No kun Maaku kävelee häkkiin, niin silloin mä toivon, että mä en itse pyörry siihen paikkaan. Siis mä oon aina ollut kova jännittämään ja nyt musta tuntuu, että se viimeksi, kun hän käveli siihen häkkiin, niin se oli jo niin kuin mun sydän pamppailee niin kovaa. Mun niin kuin, tuntuu, että mun hengitys salpaantuu. Silti se, että se niin kuin jännitys ja adrenaliini, samalla niin kuin tosi iso ylpeyden tunne tietystä valtaa ja se, että nyt on se hetki, kun hän niin kuin siihen pääsee. Kun iskä menee häkkiin, niin se painii ja nyrkkeilee. Ja en ole ikinä nähnyt livenä, mutta olen mä nähnyt jo, niin kuin jostain netistä jotain pieniä pätkiä, mutta en ikinä ole nähnyt livenä. No onhan se tosi jännittävää ja siinä vähän jopa pelottaa, että mitä siinä oikein tulee käymään. Iskä on tosi vahva ja määrätietoinen ja on se kans aika itsevarma. No kyllä mä odotan sitä, että iskä menee häkkiin ja
mutta onhan se tosi jännittävää ja kaikki sukulaiset ja täällä kotona varmaan jännitetään tosi paljon. Sairaus, mikä mulla oli ollut se kaua, kasvain tuolla paksusuolessa ja se oli suunniteltu leikkaus, mikä oli. Menikin leikkaukseen poistoon ja 30 senttiä lähti paksusuolta pois. Kaikki meni hyvin, pääsin kotiin. Olin tässä varmaan joku 12 tuntia about. Heräsin yöllä hirveeseen kipuun. Tulin tähän alas ylhäältä ja tästä tuli sitten se perus... Ajattelin, että ei tässä hätää ja sitkittelin jonkun aikaa ja sitten lähdettiin ambulanssilla ja sitten mentiinkin vähän lujempaa. Se oli tullut lekaasi sinne, eli se vuoti se kiinnityskohta paksusuolesta, se oli revennyt irti ja sitten mentiinkin vähän lujempaa hätäleikkaukseen ja sitten saatiin avannet tuohon sivuun ja kaiken näköisiä komplikaatioita, että mahakin oli auki 3 kuukautta, kun se tulehtui ja tietysti kun noin kakat levaa tonne sisälle, niin kaiken näköisiä tulehduksia ja oli tosi huonossa kunnossa, kun pääsin sieltä, että sairaalareissukin oli aika pitkä siinä joulun tienoilla ja sitten alkoi siitä sitten pikkuhiljaa pääsin kotiin ja tänne Anki hoitiin ja sitten 3 kuukauden jälkeen niin pikkuhiljaa kävin siinä välistöissä ja odotin, kun kuuta nousevaa, että kun sanottiin, että se muuta paristaa päivää pitää se avanteenkaan elää ja sitten pääsin kesällä avanteen poistoon ja siinä menikin sitten kaikki nappiin ja siinä tuli sellainen fiilis, että mä pistän itteni vielä yhden kerran kuntoon ja haastan itteni, jos se on vaan mahdollista. Ja sitten kun mä olin treenannut siinä 1,5 vuotta yleiskunnon takaisin ja kaikki ja juttelin lääkärinkin kanssa, että onko se mahdollista edes mennä kehään, niin se sanoi, että ei periaatteessa niin kuin sen puolesta, että sitä voisi joku lyömällä hajottaa tai jotain ei ole. Mutta se, että pystynkö mä siihen, kun siellä on 3 kertaa nyt leikattu sitä paksusuolta ja näin. Ja kun siellä on kaikki imeytymiset, maitohapot, kaikki menee sitä kautta. Että se selviää tässä matkan varrella, niin että pystynkö. Ainakin tähän mennessä mennyt hyvin. Kyllä se aluksahan se totta kai tuntui. Leikattu 3 kertaa vatsa auki ja vatsalihakset ollut irti ja kaikki oli se todella arka aluksi. Mutta päivä päivältä mennyt paremmin. Ja ei huomaa enää, että kyllä hyvältä tuntuu. Joo, mutta eihän siinä ole mitään niin kuin epäselvyyttä, että kenen se päämatsi on. Et teillä on jumalauta, Valtosella 48 ammattilaismatsia ja sulla on 14 ja meillä on koko kortille. Koko kortille ei ole edes niin paljon matseja kuin mitä teillä on siinä pelkästään päämatsissa. Täytyy sanoa, että Markus on aika hyvin päässyt kamppailu-urheiluskeneen niin mukaan, ei pelkästään se urheilullista puolta, vaan kyllä se on kehittänyt Markusta niin kuin, henkiselläkin puolella aika hyvin. Ja täytyy sanoa, että mies on hyvä. Mä veikkaan tokan erän ekan minuutin aikana Markus tyrmää. Valtosen kanssa on tavattu viime kerran kehässä 2004, eli 18 vuotta sitten. Ja kummatkin oltiin, Valtonen oli kansaloittelemassa varmaan 1 tai 2 otellut ehkä. Ja mulla oli ensimmäinen matsi silloin Vaasa Fightissa. Ja silloin oteltiin paksuna poikina ja niin otellaan nyttenkin. Edellinen matsi, mitä siitä jäi. En mä oikein muista, se oli, sit, se oli aika sekava koko ensimmäinen ottelu ja aika sekava koko tapahtuma ja kaikki mitä siinä tapahtui. Niin täyteen aikaa meni jo ja pisteen hajaani niin tuomari. Et oliko oikein, oliko väärin. Mä oon siellä väärä mies kommentoimaan. Nyt otetaan ukosta mittaa uudestaan. Valtonen on ansainnut uusintansa. Niin, nyt katsotaan. Tulevasta ottelusta on tosi hyvä fiilis. Täysin mennään ja katsotaan isot äijät, kun mäis kiinni. Siinä voi käydä mitä vaan. Sitä mä sul huusinkin.
Maakunkaan varsinkin. Ei silloin mun kanssa voi jäädä tonne seinälle, mutta Maakunkaan ei halua ketään olla seinällä. Se, kun vaikka suojaus pitää, niin ne tulee kuitenkin semmoisina moukareina. Joku liike pakko saada. Et ei voi niinku ainakaan jäädä. Sä voit olla siinä, mutta sieltä on pakko jotain heittää väliin. Tai sit just niinku sä tulit pari kertaa hyvin siitä kiinni sitten. Mä en tiedä mitä tapahtuu, tippuu paino vai miten toi kypärä tuntuu koko ajan löysemmältä löysemmältä. Turvotus laskee. Kyllä silloin kun mä kävelen häkkiin, niin sit kun se oma biisi lävähtää ja varsinkin täällä koton Turussa, kun sit jengi rupeaa huutaa näin, niin kyllä sit sellainen boosti tulee, mutta sit sä menet samalla myös semmoseen vähän omaan maailmaan. Että ei sit välttämättä edes muista hirveästi, kun sä kävelet sinne, mutta et kyllä se siellä takaa on tietysti se oma jännitys ja kaikki tällainen, mutta sit kun se oma biisi ja sit sä lähdet kävelemään, niin kyllä se siinä vaiheessa fiilis on. Sit sä menet omaan moodiin. Hieno fiilis. Et, ja suurimmat kiitokset mä haluan totta kai mun perheelle, rakkaalle vaimolle, Ankin lapsille ja ennen kaikkea myös kans äitille terveiset, että kyllä se on aina ollut kova tukija ja aina kannustanut mun urheiluun, niin kiitos.